has your presence changed within the last year? How has that had an effect within your daily life? The last year, yeah? During this 2014. In the last year, yes. It hasn't changed at all. Ei ole muuttunut yhtään. It hasn't changed for many years. Ei ole muuttunut moneen vuoteen. I retired when the body was 34. Lopetin työni, kun olin kehossani 34-vuotias. I gave the body and the mind and everything over to Jesus. Annoin kehon ja mielen kaiken Jeesukselle. Jesus had told me that this would happen. Jeesus oli kertonut minulle, että näin tulee tapahtumaan. He said, you won't have a career. Hän sanoi, että sinulla ei tule olemaan ammattia. And at that point, it was 1991. Se oli silloin 1991. I was hearing Jesus' voice every day on a regular basis. Kuulin Jeesuksen äänen joka päivä. Talking to me, instructing me. Hän puhui minulle, ohjasi minua. Very friendly, very conversational tone. Hyvin ystävällisesti. Made my life so easy. Teki minun elämästäni tosi helppoa. Never had another difficult decision to make. Ei ollut yhtään vaikeaa päätöstä tehtävänä. For myself, itselleni. I was told. Kerrottiin. Where to go, who to meet, what to say, ketä tavata, what mitä to sanoa, do. mitä. Yeah, very, very practical. Tosi käytännöllistä. And in that year, Jesus said, now you are mine. Sinä vuonna Jeesus sanoi, nyt olet minun. You have no life of your own. Sinulla ei ole omaa elämää. No future ambitions. Ei tulevaisuuden suunnitelmia. No future goals. Ei tulevaisuudessa saavutettavia maaleja. That was the end of my human will. Se oli minun ihmisen tahdon loppu. And with it came a very deep peace. Sen mukana sain hyvin syvän rauhan. That seemed to grow stronger in those early years. Joka tuntui vahvistuvan aikaisemmissa vuosissa. Just get deeper and deeper. Menemään syvemmälle ja syvemmälle. Like I was watching a movie. Kuin olisin katsonut elokuvaa. Like the world was a fairy tale. Kuin maailma olisi satu. I wasn't striving to make anything different. En tahtonut muuttaa mitään. Didn't have any motive to convince anybody of anything. Minulla ei ollut mitään motiivia todistaa mitään kenellekään. Just was in deep acceptance. Oli vain syvässä hyväksymisessä. And then the gifts of the Spirit, the fruits of the Spirit started coming very strong. Ja sitten Pyhän Hengen lahjat, hedelmä alkoi tulla minun luokseni hyvin vahvana. Yeah, in many different ways. Monina erilaisina tapoina. Using music, using movies, elokuvina. Letting all the symbols be used as a teaching devices. Antain kaikkien merkkien toimia opettajina minulle. And I still marvel at how the symbols get used. Ja ihmettelen vieläkin ja ihastelen, miten symboleja ja merkkejä käytetään. I never take anything for granted. That just accept that. Hyväksyn nämä asiat. Yeah. It always seems amazing and marvelous. Tuntuu aina ihmeelliseltä ja upealta. Few of us were looking at this room when we came in and said, look at this room. It's such an amazing room for teaching and for showing movies. We're marveling at the room. Katsoimme tätä ja ihastelin tätä huonetta, kun tulimme tänne, että miten hieno ja hyvä paikka täällä on opettaa, katsoa elokuvia. Ihmettelin. Just driving along in Harry's van and then we come in, oh, look at this, it's amazing. Ajelimme Harryn kanssa ja yhtäkkiä olemme täällä. Yeah, but just to be used for the Spirit's purposes. Ja kuitenkin vain, että voisimme olla Pyhän Hengen palveluksessa. So the state of mind becomes very consistent when you give only one purpose to the world. Joten mielentilasta tulee hyvin selkeä, kun antaa vain yhden merkityksen maailmalle. And
people will tell me that they go back the years and they listen to old tapes of my teachings 20 years ago. Ja ihmiset kertovat, kun he kuuntelevat vanhoja äänityksiä, niin opetuksilta 20 vuotta sitten. He said, you're still teaching the same thing. He sanovat, että opetat vieläkin samaa asiaa. Nothing's changed. Mikään ei ole muuttunut. You haven't even improved. Et ole edes tullut paremmaksi. It's the same thing 20 years ago. Sama asia 20 vuotta sitten. And I do listen to those old tapes, I think. Ja kuuntelen joskus. Yeah, it's the same stuff. Se on ihan sama juttu. Spirit doesn't say, oh, we're going to change everything now and try something new. No, it's Henki ei the sano, same että thing. muutamme nyt kaiken ja teemme eri lailla. Ei, se on ihan samanlaista koko ajan. I guess maybe that's why I didn't have a bad day for 20 years. Ehkä sen takia minulla ei ole ollut huonoa päivää 20 vuoteen. Because nothing changes. Koska mikään ei muutu. It's always the same. Aina sama. But in a good way. Hyvällä tavalla. People say, heaven sounds very boring. Ihmiset sanovat, että taivas kuulostaa todella tylsältä. With no variety, no spice. Ei minkäänlaista muutosta, ei mausteita. But joy is not boring. Tai ilo ei ole tylsä. It's just never boring. Ei ikinä tylsää. Oh, I read the course for 8 hours a day for 2.5 years before that. Luin kurssia 8 tuntia päivässä 2,5 vuotta joka päivä ennen sitä. And so then I memorized the course. Joten opettelin koko kurssin ulkoa. I would show up at Course in Miracles groups and people would ask the question. Ilmestyin ihminen oppikurssi kokoontumisiin ja ihmiset kysyivät minulta kysymyksen. And I would say, Jesus says, and then I would start speaking the words of the course verbatim. Ja sitten sanoin, Jeesus sanoi, ja sitten aloin puhumaan kurssikirjasta olevaa tekstiä. Not just a few words, but sometimes a paragraph or 2 paragraphs. Ei vain pari sanaa, vaan joskus luku tai kokonainen kappale tai 2 kappaletta. As an answer to the question. Vastaukseksi kysymykseen. And then I would give the page number. Sitten annoin sivunumeron. And people would just, Ihmiset sanoivat, että nobody memorized. hän vitsailee, ei kukaan pysty sitä, tai ei kukaan tahdo sitä ulkoa lukea. Mutta minä luin. And then the voice came directly to me instead of off of the words on the pages. Sitten ääni alkoi puhua suoraan minulle, eikä sivujen kautta. I think a lot of people have that experience with the course. Monilla ihmisillä uskon, että on tämä sama kokemus kurssin kanssa. When they first read it, they go, this is not a book from this world. Ensiksi he lukevat ja ajattelevat, että ei tämä voi olla kirja tästä maailmasta. When I first found the book, I opened the book and started reading it. Kun löysin kirjan, ensimmäisen kerran avasin sen ja aloin lukemaan sitä. And the love was so strong in me. Ja rakkaus oli niin vahva minussa, that I lost my breath. että menetin hengitykseni. And so I had to try to Joten yritin ottaa henkeä. speak the words very slowly. Ja puhua sanat hyvin hitaasti. And take a deep breath after each word. Ja ottaa sanojen välissä syvän hengityksen. Who wrote this book? Kuka kirjoitti tämän kirjan? You've got to put the breath in there too. It says some action. It was in there. You missed it. There's no time. It was so fast. I had to grasp for air. Hänen piti ottaa syvä hengitys jokaisen sanan väliin. I was so overwhelmed, overcome. Olin niin ihmeessäni tästä. And then many years later, one of my students said to me, Monta vuotta myöhemmin yksi oppilaistani sanoi minulle, what if A Course in Miracles is not true? mitä jos ihmeinen oppikurssi ei ole totta? What if it's like a hoax? Mitä jos se on huijausta? A big trick? Suuri temppu? It's all fake. Jos se on vain tekaistu. And I looked her in the eyes and I said,
did you really have that thought? Katsoin häntä silmiin ja kysyin, oliko sinulla oikeasti tuollainen ajatus? He said, yes, I did. Hän sanoi, että kyllä oli. I said, I didn't. Sanoin, että ei minulla kyllä ollut. I've never had that thought. Ei minulla ollut ikinä tuota ajatusta. It was an instant recognition. Se oli suora tunnistus. So I never doubted En ikinä epäillyt kurssia. It was almost like getting a lifeline. Se oli kun olisi saanut köyden, hengenpelastusköyden. Yeah. And I was never going to let go of that lifeline. Enkä ikinä aikoisi irrottaa tuosta köydestä. Like a very direct pathway back to God. Kuin suora polku Jumalan luokse. Or an answer to a prayer. Tai Really. vastaus rukoikseen oikeasti. Prayer was help. Yeah. Rukous oli apua. So sometimes when you believe or you know that you're being called to do something like, for example, leave your job or change your life, the fear can come in of income, of the economical situation. Will I survive? How was it with you, and could you just jump into the path straight away and trust that everything will be covered? Yes. When I took the jump, I was told I was to travel immediately. Kun hyppäsin, minulle kerrottiin, kun otin tämän askeleen, minulle kerrottiin, että minun pitää heti matkustaa. And I was absolutely amazed at all the offers of help that came to me. Ja minä olin todella ihmeissäni siitä, miten paljon apua ihmiset tarjosivat minulle. I was raised in a Christian Protestant church and family. Olin kasvatettu kristillisessä protestantti Church and family. kirkollisessa perheessä. And I call it the Protestant work ethic. Minä olin oppinut protestanttisen työmoraalin. It was very strong. Se oli todella vahva. Nothing comes for free. Mikään ei tule ilmaiseksi. You have to earn everything. Kaiken pitää ansaita. And you must work for a living. Ja pitää tehdä töitä elääkseen. And so Jesus said, now you work for me. Joten Jeesus sanoi, nyt teet työtä minulle. And I will provide for you. Ja minä tuen sinua. I will take care of everything. Minä pidän huolen kaikesta. And at first I was like, I'll have to see this. Ja ekaksi ajattelin, että minun pitää nyt vähän katsoa tätä. Because I would talk to him, I would say, money does not grow on trees. Koska keskustelin hänelle ja sanoin, että raha ei kasva puissa. And I would tell him how things work on earth. Ja kerroin hänelle, miten asiat kulkevat ja toimivat täällä maailmassa. And Jesus said, yeah, I know, I was there. Ja Jeesus sanoi, joo, mä olin siellä. But I had to be convinced. Mutta minut piti vakuuttaa. So that first trip I took for maybe 5.5 weeks, Joten ensimmäinen matka, joka oli 5,5 viikkoa, I received so much help. sain niin paljon apua. All of it unexpected. Kaikki ihan odottamattomasti. That it was very convincing. Että se oli todella vakuuttavaa. And I told Jesus, you have to convince me. Sanoin Jeesukselle, että sinun pitää vakuuttaa minut. I will trust you and try this. Luotan ja kokeilen tätä, But I have to be shown. mutta minulle pitää näyttää. And I was more than shown. Ja minulle tehtiin enemmän kuin näytettiin. On that first trip. Ensimmäisellä matkalla. And so the trips have never stopped. Ja matkat eivät koskaan loppuneet. For 23 years there's been a lot of trips. 23 vuoden aikana on ollut paljon matkoja. And each one is amazing. Kaikki ovat uskomattomia. A very deep peace. Sen mukana sain hyvin syvän rauhan, That seemed to grow stronger in those early years. joka tuntui vahvistuvan
aikaisemmissa vuosissa. Just get deeper and deeper. Menemään syvemmälle ja syvemmälle. Like I was watching a movie. Kuin olisin katsonut elokuvaa. Like the world was a fairy tale. Kuin maailma olisi satu. I wasn't striving to make anything different. En tahtonut muuttaa mitään. Didn't have any motive to convince anybody of anything. Minulla ei ollut mitään motiivia todistaa mitään kenellekään. Just was in deep acceptance. Oli vain syvässä hyväksymisessä. And then the gifts of the Spirit, the fruits of the Spirit started coming very strong. Ja sitten Pyhän Hengen lahjat, hedelmä alkoi tulla minun luokseni hyvin vahvana. Yeah, in many different ways. Monina erilaisina tapoina. Using music, using movies, elokuvina. Letting all the symbols be used as a teaching devices. Antaen kaikkien merkkien toimia opettajina minulle. And I still marvel at how the symbols get used. Ja ihmettelen vieläkin ja ihastelen, miten symboleja ja merkkejä käytetään. I never take anything for granted. That just accept that. Hyväksyn nämä asiat. Yeah. It always seems amazing and marvelous. Tuntuu aina ihmeelliseltä ja upealta. Few of us were looking at this room when we came in and said, look at this room. It's such an amazing room for teaching and for showing movies. We were marveling at the room. Katsoimme tätä ja ihastelimme tätä huonetta, kun tulimme tänne, että miten hieno ja hyvä paikka täällä on opettaa, katsoa elokuvia. Ihmettelin. Just driving along in Harry's van and then we come in, oh, look at this, it's amazing. Ajelimme Harryn kanssa ja yhtäkkiä olemme täällä. Yeah, but just to be used for the Spirit's purposes. Ja kuitenkin vain, että voisimme olla Pyhän Hengen palveluksessa. So the state of mind becomes very consistent when you give only one purpose to the world. Joten mielentilasta tulee hyvin selkeä, kun antaa vain yhden merkityksen. I had that thought. Katsoin häntä silmiin ja kysyin, oliko sinulla oikeasti tuollainen ajatus? He said, yes, I did. Hän sanoi, että kyllä oli. I said, I didn't. Sanoin, että ei minulla kyllä ollut. I've never had that thought. Ei minulla ollut ikinä tuota ajatusta. It was an instant recognition. Se oli suora tunnistus. So I never doubted En ikinä epäillyt kurssia. It was almost like getting a lifeline. Like, se oli kun olisi saanut köyden, hengenpelastusköyden. Yeah. And I was never going to let go of that lifeline. Enkä ikinä aikoisi irrottaa tuosta köydestä. Like a very direct pathway back to God. Kuin suora polku Jumalan luokse. Or an answer to a prayer. Really. Tai vastaus rukoikseen oikeasti. Prayer was help. Yeah. Rukous oli apua. So sometimes when you believe or you know that you're being called to do something like, for example, leave your job or change your life, the fear can come in of income, of the economical situation. Will I survive? How was it with you, and could you just jump into the path straight away and trust that everything will be covered? Yes. When I took the jump, I was told I was to travel immediately. Kun hyppäsin, minulle kerrottiin, kun otin tämän askeleen, minulle kerrottiin, että minun pitää heti matkustaa. And I was absolutely amazed at all the offers of help that came to me. Ja minä olin todella ihmeissäni siitä, miten paljon apua ihmiset tarjosivat minulle. I was raised in a Christian Protestant church and family. Olin kasvatettu kristillisessä protestantti church and family. Kirkollisessa perheessä. And I call it the Protestant work ethic. Minä olin oppinut protestanttisen työmoraalin. It was very strong. Se oli todella vahva. Nothing comes for free. Mikään ei tule ilmaiseksi. You have to earn everything. Kaiken pitää ansaita.
How has your presence changed within the last year? How has that had an effect within your daily life? The last year, yeah? Did it Yeah, during this 2014. In the last year, yes. It hasn't changed at all. Ei ole muuttunut yhtään. It hasn't changed for many years. Ei ole muuttunut moneen vuoteen. I retired when the body was 34. Lopetin työni, kun olin kehossani 34-vuotias. I gave the body and the mind and everything over to Jesus. Annoin kehon ja mielen kaiken Jeesukselle. Jesus had told me that this would happen. Jeesus oli kertonut minulle, että näin tulee tapahtumaan. He said, you won't have a career. Hän sanoi, että sinulla ei tule olemaan ammattia. And at that point, it was 1991. Se oli silloin 1991. I was hearing Jesus' voice every day on a regular basis. Kuulin Jeesuksen äänen joka päivä. Talking to me, instructing me. Hän puhui minulle, ohjasi minua. Very friendly, very conversational tone. Hyvin ystävällisesti. Made my life so easy. Teki minun elämästäni tosi helppoa. Never had another difficult decision to make. Ei ollut yhtään vaikeaa päätöstä tehtävänä. For myself, Itselleni. I was told Kerrottiin, where to go, who to meet, what to say, ketä tavata, what mitä to sanoa. do. Mitä. Yeah, very, very practical. Tosi käytännöllistä. And in that year, Jesus said, now you are mine. Sinä vuonna Jeesus sanoi, että nyt olet minun. You have no life of your own. Sinulla ei ole omaa elämää. No future ambitions. Ei tulevaisuuden suunnitelmia. No future goals. Ei tulevaisuudessa saavutettavia maaleja. That was the end of my human will. Se oli minun ihmisen tahdon loppu. And with it came, people would just, Ihmiset sanoivat, että nobody memorized hän vitsailee, ei kukaan pysty sitä, tai ei kukaan tahdo sitä ulkoa lukea. Mutta minä luin. And then the voice came directly to me instead of off of the words on the pages. Sitten ääni alkoi puhua suoraan minulle, eikä sivujen kautta. I think a lot of people have that experience with the Course. Monilla ihmisillä uskon, että on tämä sama kokemus kurssin kanssa. When they first read it, they go, this is not a book from this world. Ensiksi he lukevat ja ajattelevat, että ei tämä voi olla kirja tästä maailmasta. When I first found the book, I opened the book and started reading it. Kun löysin kirjan ensimmäisen kerran, avasin sen ja aloin lukemaan sitä. And the love was so strong in me Ja rakkaus oli niin vahva minussa, that I lost my breath. että menetin hengitykseni. And so I had to try to Joten yritin ottaa henkeä speak the words very slowly ja puhua sanat hyvin hitaasti. and take a deep breath after each word. Ja ottaa sanojen välissä syvän hengityksen. Who wrote this book? Kuka kirjoitti tämän kirjan? You've got to put the breath in there too. It says some action. It was in there. You missed it. There's no time. It was so fast. I had to grasp for air. Hänen piti ottaa syvä hengitys jokaisen sanan väliin. I was so overwhelmed, overcome. Olin niin ihmeissäni tästä. And then many years later, one of my students said to me, Monta vuotta myöhemmin yksi oppilaistani kertoi minulle, sanoi minulle, what if A Course in Miracles is not true? mitä jos ihmeellinen oppikurssi ei ole totta? What if it's like a hoax, Mitä jos se on huijausta? a big trick? Suuri temppu? It's all fake. Jos se on vain tekaistu. And I looked her in the eyes and I said, did you really have? Maailmalle. And
people will tell me that they go back the years and they listen to old tapes of my teachings 20 years ago. Ja ihmiset kertovat, kun he kuuntelevat vanhoja äänityksiä, niin opetuksilta 20 vuotta sitten. He said, you're still teaching the same thing. He sanovat, että opetat vieläkin samaa asiaa. Nothing's changed. Mikään ei ole muuttunut. You haven't even improved. Et ole edes tullut paremmaksi. It's the same thing 20 years ago. Sama asia 20 vuotta sitten. And I do listen to those old tapes, I think. Ja kuuntelen joskus sen. Yeah, it's the same stuff. Se on ihan sama juttu. Spirit doesn't say, oh, we're going to change everything now and try something new. No, it's Kyllähän henki ei the sano, same että thing. muutamme nyt kaiken ja teemme eri lailla. Ei, se on ihan samanlaista koko ajan. I guess maybe that's why I didn't have a bad day for 20 years. Ehkä sen takia minulla ei ole ollut huonoa päivää 20 vuoteen. Because nothing changes. Koska mikään ei muutu. It's always the same. Aina sama. But in a good way. Hyvällä tavalla. People say, heaven sounds very boring. Ihmiset sanovat, että taivas kuulostaa todella tylsältä. With no variety, no spice. Ei minkäänlaista muutosta, ei mausteita. But joy is not boring. Tai ilo ei ole tylsä. It's just never boring. Ei ikinä tylsä. So I read the course for 8 hours a day for 2.5 years before that. Luin kurssia 8 tuntia päivässä 2,5 vuotta joka päivä ennen sitä. And so then I memorized the course. Joten opettelin koko kurssin ulkoa. I would show up at Course in Miracles groups and people would ask a question. Ilmestyin ihminen oppikurssi kokoontumisiin ja ihmiset kysyivät minulta kysymyksen. And I would say, Jesus says, and then I would start speaking the words of the course verbatim. Ja sitten sanoin, Jeesus sanoi, ja sitten aloin puhumaan kurssikirjasta olevan tekstiä. Not just a few words, but sometimes a paragraph or 2 paragraphs. Ei vain pari sanaa, vaan joskus luku tai kokonainen kappale tai 2 kappaletta. As an answer to the question. Vastaukseksi kysymykseen. And then I would give the page number. Sitten annan sivunumeron.